pannu, osa 2. Mennään vaan. No kaatunut! Mitä? Meidän ravintola! Täällä on meidän hakkopuuli. Mikä sulla on? No, kato, missä paitinpannu on? En mä tiedä. No täällä. Tää on vedetty tarkkaan. Niinpä. Onks joku sisällä? Avaa ovi. Jos uskatte avaa oven, kuolet. En mä nähnyt ketään. Olen sisällä. Mä oon tulla sinne. Paljon! Tässä nyt. Hei, toivottavasti meidän ystävälle ei ole tapahtunut mitään. Niinpä. Se on yläkerrassa. Niinpä muuten. Jos ei jotakin kuppilassa näkin on kadonnut, niin... Missä Johanna on? Niinpä. Nyt paitinpannu on täällä. Ei se on tuolla alhaalla. Joku on hakannut Johannaa. Se on tuolla. Sulla pusikas on tiputettu. Harmi, että me ei nähdä sitä. Mutta ainakin tossa kohtaa se on ollut. Otetaan mysteeri. Vielä se poliisille. Hei, tässä on keppi. Otetaan siitä palanen. Oikein se on mysteeri. Laita käden näin. Meidän mysteeripussi. No niin. Katsotaan vielä muutkin paikat läpi. Tää on muuten varmaan pitempi kuin Femma-lassarilla. Mikä? Lassaripauhussa. Lassaripauhu. Tiedätkö mikä on?